No niin, joo. Tervehdys ja hyvää iltaa tosiaan kaikille sitten minunkin puolesta. Ja mielenkiintoinen oli tuo edellinenkin esitys. Ja tosiaan kannattaa noita varautumisenkin juttuja. Niihin liittyy tämä minunkin seuraava teema. Eli minä olen Kuhasen Jarkko ja tuolla Kuopion kriisikeskuksella ollut yli 20 vuotta erilaisissa tehtävissä ja toimissa. No sen lisäksi sitten olen myöskin aika aktiivinen toimija tuolla sitten maanpuolustusjärjestöjen kentällä sitä kautta nämä varautumisen teemat vähän sielläkin tullut sitten monellakin tavalla vastaan. Mutta meillä olisi nyt tässä seuraavaksi vähän aiheena miettiä sitä meidän mielenrauhaa. Mielenrauhaa, joka on jotenkin nyt niin kuin noussut tässä viimeisen parin kolmen vuoden aikana, niin tämmöisenä klikkiotsikkonakin aika hurjan paljon niin kuin esille enemmän ja varsin ymmärrettävistä syistä. Ihan sillä, että jos mietitään tätä ihan meidän lähihistoriaa, lähivuosia tässä, niin maailmasta on tullut melko rauhaton paikka. Vai mitä mieltä olette? Vai onko se kuitenkin sitten vähän niin kuin aina ollut sitä, otsikot ja teemat vähän vaihtuu? Jossain vaiheessa on ollut hurja meno joidenkin asioiden suhteen, toisena toisen suhteen. Mutta tuo on varmaan semmoinen, että riippuu, että mikä itse kussakin meistä rauhoittomuutta aiheuttaa, niin jokaisella on oma kokemus tuostakin. Joko tästä meidän pandemiasta on päästy? Tämähän on yksi semmoinen niin kuin mielenrauhan syöjä ollut niin kuin viimeiset pari vuotta niin kuin ihan täysillä. Todellakin, helpotuksen huokauksia on ollut jo parikin tässä, että jokohan siitä päästiin. No nyt taas on vähän silleen, että jokohan sitä päästiin. Maskisuositukset yleiset niin kuin keveni huomattavasti ihan äsken ja niin edespäin, mutta kyllä silti sairausvuoteessa vielä porukkaa on. No nyt sitten nämä uutiset, kun niitä rupeaa lukemaan ja katsomaan, niin siellä on kyllä nyt yksi teema sitten ihan yli kaiken. Semmoinen teema, joka vie niin kuin mielenrauhan, kun se on vennyt rauhankin ihan niin kuin isosta osasta tätä maapalloa. Mutta uutisethan on muutenkin ollut sitten aina pitkin matkaa semmoinen lähde, mikä on tietysti tietoa välittää, mutta aina välillä se mielenrauhakin on järkkynyt. Ja monta kertaa sitten aina kun jotakin tapahtuu, niin uutiset jonkun aikaa sitten pyörii myöskin sen tilanteen ympärillä, mikä se milloinkin on. Ja sitten tuo kysymys tuosta, että onko tämä vain väliaikaista? Pitkä aikaa esimerkiksi pandemiakin, koronakin suhteen on kyselty sitä, että milloin me palataan normaaliin. No sitten joku jossakin vaiheessa tuli se, että no mikä ihmeessä on se uusi normaali, palataanko me enää johonkin entiseen vai että mihinkä uuteen normaaliin myötä sitä nyt sitten niin kuin jotenkin rauhoitutaan sitten, kun se pandemia sitten johonkin rauhoittuu. Palautuuko kaikki ennalleen vai palautuuko se rauha ja mahdollinen mielenrauha kuitenkin sitten ehkä vähän johonkin toiseen kohtaan kuin missä mihin se aikaisemmin on ollut, tai ainakin perusteeltaan eri paikkaan. Tämä tämmöinen maailmanmuutos ja vauhti, millä maailma muuttuu, niin tämä on ollut oikeastaan niin kuin aina semmoinen kysymys, mikä on sitten järkyttänyt. Tämä ei ole siinä mielessä niin kuin uusi asia, mutta kyllä tässä nyt kuitenkin on sitten ihan viimeiseen 2 vuoteen, niin tuntuu, että on ollut semmoinen tiivistymä näissä isoissa globaaleissa kysymyksissä. Ja yksi semmoinen ihan ajatus siinä, että kokeilkaapa, tai kiinnittäkää huomiota niin kuin lähipäivinä siihen, että jos huomaatte tylsänä tuijottavanne tyhjyyteen ja sitten huomaatte miettivänne ja ajattelevanne jotakin, niin mihinkä se vapaana vaeltava ajatus pysähtyy? Ja jos esimerkiksi ottaa nyt niin kuin nämä 2 teemaa, koronan ja sitten tämän Venäjä-Ukraina-tilanteen. Jos jotenkin huomaat sitä, että tyhjässä hetkessä olet jotenkin, toljotat vaan niin, ja sitten huomaat miettiväsi jotain, niin kuinka usein esimerkiksi nämä 2 teemaa ja miten ne on ollut tässä pitkiä aikoja, niin kuinka usein huomaat ajatellessa niitä?
Tuo on yksi semmoinen ihan semmoinen hyvä jotenkin itsensä kuuntelun kohta, että kun on se tyhjä hetki siinä arjessa ja elämässä ja muussa, niin mihin se mieli sille pysähtyy silloin, kun sitä mieltä ei tietoisesti mihinkään ohjaa? Kuin usein se sitten pysähtyy johonkin semmoiseen, mikä on kategorisesti rauhaton asia, aiheuttaa levottomuutta. Tämä koronapandemia on varsinkin ollut semmoinen, joka on niin kuin oikein nimellisen leimallisesti aiheuttanut epävarmuutta hirveän monessa kohtaa. Ihan alkaen siitä, että epävarmuutta kanssaeläjiin, ovesta ulos kävelemiseen, kaupassa menemiseen ja kaikkeen, jokaisen tämmöiseen arjen käänteeseen. Ja sitten nämä uutiset, mitä tulee tuolta nyt itäisestä Euroopasta, niin nuohan on semmoista, luo niin kuin vähän toisenlaista epävarmuutta. Ne tuo semmoista tiettyä niin kuin globaalia, aikamoista niin kuin väkivallan tuomaa niin kuin epävarmuutta, jossa sitten taas se, niin kuin se epävarmuus siinä, että onko se kaukana vai onko se lähellä. Ja huoli ja epävarmuus, että onko jokin, mikä on kaukana, niin yhtäkkiä sitten lähellä. Ja sitten se, että miten turvassa tässä nyt kuitenkin loppujen lopuksi ollaan meillä täällä. Epävarmuushan on ihmiselle hirveän hankala olotila. Meidän mieli on rakennettu oikeastaan sillä tavalla, että epävarmuustilanteessa mieli alkaa niin kuin ihan niin kuin luonnostaan vähän varautumaan siihen, että entäs jos se menee näin, entäs jos se menee nui, ja entäs sitten jos menee näin. Ja yleensä se, että tämä epävarmuus on, jotenkin tähän varautumiseen, niin siinä vaikuttaa oikeastaan kaikkein eniten sen, että mitä tärkeämpää asiaa se epävarmuus koskee ja mitä kauemmin sitten epävarmuus kestää. Ja tuo, että kauanko epävarmuus kestää, niin on taas nyt sitten semmoinen kysymys, että toiselle minuutti on tunti ja tunti on viikko ja toisille taas ihan toisenlaiset aikakäsitteet. Mutta varmaan on semmoinen tuttu ilmiö itse kullekin, että epävarmuuden kasvaessa, niin jotenkin se meille varautuminen menee vain hurjemmaksi ja hurjemmaksi. Ja silloin, jos me ollaan epävarmuus johonkin tosi tärkeäseen ja todellakin aivan liian pitkään, se herättää se vahva epävarmuuden ihan jo pelonkin siellä, niin meille lähtee ihan hullu laukkaa. Että entäs jos, ja sitten käy kaikki mahdolliset läpi siellä, että piti olla jo kotona jo aikaa sitten, ei näy, ei kuulu. Ei kuulu, 10 lupas olla 10:30, 11, 11:30, 12, ja siinä kohdalla, kun on käynyt mielessä jo kaikki, että hirvikolari, ryöstömurha, tappo, varkaus, tulipalo ja autovalot tulee pihaan, niin 3 sekunnin helpotus ja hillitön kiukku. Eli tämä varautumisjärjestelmä, niin siinä mielessä varmaan tuttu kaikille, kun mietitte ja tunnistatte tämän. Ja sitten tämä kuitenkin, että kun nämä muutokset on isoja ja varsinkin sitten, kun vaikka miettii tätä koronaakin, minkälainen se on jotenkin luonteeltaan ollut, että ei sitä, kun ei näe sitä, ei kuule sitä, ei haista sitä, ei maista. Ja sitten tuo tämmöinen iso kysymys, että onko meidän omassa kokemushistoriassa jotakin, mikä auttaisi tässä tilanteessa? Onko meidän joku aiemmin hankittu tieto ja osaaminen käyttökelpoista? No, mitäs mielenrauha sitten on? Mitä miettisitte? Miettikää se hetki, mitä on mielenrauha? Yksi semmoinen hyvä määritelmä ja lähtee jotenkin itselle omakohtaisesti miettimään sitä, että onko minulla hyvä olla juuri nyt tässä. Jos arjen keskellä miettii sitä mielenrauhaa, niin minkälaisia kysymyksiä se on? Olet tekemässä jotakin asiaa, onko mieli samassa asiassa vai onko se jo seuraavassa? Olet jotenkin miettimässä sitä ruokaa, sitten samalla toisella kädellä sitä pyykkiä tuolla, kolmannella pitäisi olla menossa tuolla. Oletko lähdössä bussilla johonkin, mieli on jo siellä taas, että nyt se pyykki jäi sinne.
Eli olet yhdessä paikassa, ajatus on toisessa paikassa ja monta kertaa vielä sitten niin, että siinä on jonkinnäköistä kiirettä. Ja täältä tulee jotenkin se ajatus sitten, että onko se mielenrauha kuitenkaan sitten loppujen lopuksi tunne. Se on jotenkin ajatus semmoinen, että niin, mikä se on? Jos minulla koen mielenrauhaa, niin mitä minä koen? Onko se tunne? Vai olotila? Onko se kehollinen, onko se mielentila? Keho ja mielihän toimii tässä kohdassa hyvinkin vahvasti yhteen. Se, että mikä tahansa stressi tai mikä tahansa pähkäily tai muu tämmöinen, niin se nostaa meidän vireystilaa, jossa meidän niin kuin reaktio on hyvin kehollinen hyvin nopeasti. Mutta missä määrin mielenrauha voisi olla sitten kyky, jota voisi harjoitella? Ja pystyykö sitä jotenkin säätelemään? Pystyykö sitä tavoittelemaan? Pystyykö sitä hankkimaan jollain? Katsotaan ja mietitään. Mietitään. Entä sitten, jos se mieli on rauhaton? Rauhaton ja levoton, vaeltaa siellä täällä, pähkäilee päänsä puhki jotakin, etsii, miettii. Ja varsinkin se, että tämmöisen epämääräisen, eli mitä epämääräisempi ja hankalampi on se tilanne, niin sitä vähemmän konkreettinen se monta kertaa on. Mitä konkretiaa oli vaikka niin kuin koronauhassa? Vai onko se vain mielikuva? Ylipäätään se, että joku mielenrauhaa häiritsevä ajatus tai miete tai joku mielikuva, niin sitä voi myöskin ruveta vähän pysähtyä ja vähän pohtia. Mistä se oikein tulee, mikä se on, mitä se edustaa, mitä se mulle kertoo. Ja konkreettisen suuntaan on aina hyvä pyrkiä. Eli onko sillä huolella joku asia-aihe, joku asiapitoinen tausta, onko se joku semmoinen, jonka pystyy suoraan nimeämään, onko se jossakin paikassa vai onko se joku tilanne, joku konkretia siihen. Jos miettii vaikka niin koronauhkaa, mikä meillä on ollut tässä, ja siitä on jo aika monella nyt aika iso kokemus. Mikä siinä on konkreettista? Mikä on mitä voi tehdä sen asian eteen? Levottomuus, rauhattomuus, huoli. No, meillä on paljon ollut näitä ohjeita, mitä voi tehdä. Tämä käsihygienia, nämä kasvomaskit. Joskus se voisi olla semmoinen, joutunut tekemään niinkin, että kun se kovasti pelottaa tai ahistaa, niin miettii aivan konkreettisesti se, että kun lähden ulos, niin jos kohtaan rappukäytävässä jonkun, kun olen matkalla kaupan tuulikaapissa kohtaan jonkun. Muistan, näitä on tehty tässä viimeisen parin vuoden aikana niin kuin monenkin kertaan. Eli se konkretia on joskus sitäkin sen oman huolenaiheen tai sen rauhattomuuden kanssa, että miettii sen ihan oikeasti todellakin konkretian kannalta. Koska se, että kun miettii, miten toimii ja mitä siinä tilanteessa tekee, niin se tuo siihen tietyllä tavalla hallinnan tunnetta, joka taas tuo sitten sitä vakautta ja osaltaan myöskin rauhaa. Ja tässä nyt sitten, mitä tämä edellinenkin esitys oli, niin tämä varautuminen ja suunnittelu on niin kuin aivan keskeisen tärkeätä. Ja toisaalta sitten nämä varautuminen ja suunnittelu on niitä keinoja, millä pystyy sitä niin kuin sen hetken ja sen tilanteen ja tämän seuraavan esillä olevan vaikka asian kanssa niin rakentamaan sitä semmoista konkreettia ja sitä kautta hallinnan tunnetta siihen. Mutta varautuminen ja se, että suunnittelee asiat, niin se on yksi semmoinen ihan hyvä keino siihen, että se epämääräinen muuttuu joskus niin kuin enemmän määritellyksi.
No sitten mielenrauhan kannalta tämä hetki. Yksi semmoinen mielenrauha, kun muistatte siellä alkua. Onko minun hyvä olla juuri tässä, juuri nyt? Eli tämä hetki. Millä tasolla on sinun mielenrauhasi juuri nyt siinä istuessasi? Jos tuon hetken hiljasta, niin mihin suuntaan se mieli lähtee? Jos on olemassa tässä epävarmassa maailmassa, niin aika monta kertaa joku ulkoinen triggeri, just nimenomaan nämä uutiset tai joku muu vastaava, niin kyllä saa aikaan sitten sen, että se mieli lähtee vaeltamaan johonkin suuntaan. No niin sitten tämä mielen varautumismekanismi, niin kuin äsken tuossa aikaisemmin viitattiin siinä, että se mieli lähtee niin kuin miettimään, että onko minun historiassani jotakin, joka auttaisi minua tässä, onko joku semmoinen läheltä tämänkaltainen tilanne, jossa kenties jotakin semmoista, miten siitä selvisin, auttaisiko se tänään. Tämä mielen varautumismekanismi on kyllä siinä mielessä, niin kun se lähtee meidän omaa, se lähtee oikeastaan järjestyksessä niin, että kun tulee epävarma, haastava tilanne, joka on uhkaava, pelottava tai muuten ahistava, niin mieli lähtee heti laukkaamaan meidän omaa historiaa. Onko me joskus kokenut tämmöistä jotakin vastaavaa, mikä voisi olla? No, tässä mennessä, niin että kun siellä historiassa, jos siellä on joku hirveän kipeä tilanne, traumaattinen tilanne tai joku muu, niin se kaivaa sieltä ensimmäisenä. No auttaako se nyt hirveästi, koska sitten kun se mieli menee sinne, niin sehän tulee sieltä takaisin ja tuo sen tunteen mukana, mikä siihen on liittynyt. Ei välttämättä aina hirveästi auta. Mutta se, että silloin kun se mieli pysähtyy, niin pysähtyykö se tähän hetkiin, vai onko se huolissaan tulevasta, vai miettiikö se jotakin mennyttä tapahtumaa? Niin tämä on myös sellainen hyvä niin kuin huomio siinä oma itsen kanssa. Tämä varautuminen on myöskin mielen epävarmuustilanteessa, se kun mieli lähtee miettimään sitä skenaariota, entäs jos, niin sitten ehkä näin ja sitten jotenkin näin. Tämä on semmoinen, mikä niin kuin varmaan tiedätte moni kokemuksestakin, että lopputulos on semmoinen, että ollaan jossakin niin kuin absoluuttisen arjen täydessä mahdottomuudessakin jo, että se mieli vie jonnekin semmoiseen, että ei se niin kuin enää ole tottakaan. No puhuminen on tässä kohtaa semmoinen ihan mahdottoman tehokas työkalu. Jonkun hyvän ystävän, tuttavan kaverin kanssa lähtee puhumaan siitä omasta huolestaan, niin jos se lähtee se huoli kehimään sitä katastrofiskenaariota silleen, että no entäs jos, no sitten kun näin, no sitten varmaan näin ja näin, ja koko ajan menee pahemmaksi, niin jossakin kohti tulee se olo, että no ei ehkä nyt kuitenkaan. Ja kaverin kanssa tämä tulee yleensä paljon aikaisemmin. Kun ääneen puhuu asioita, niin silloin semmoisetkin niin kuin möröt ja peikot, mitä mieli rakentaa siellä, niin alkaa tuntua nopeammin itsestäkin vähän jo hurilta, että ei ehkä kuitenkaan. Puhuminen auttaa. Puhuminen myöskin konkretisoi sitä epävarmuutta. Itsellä mielessä joku semmoinen huoli tämän maailmantilanteeseen liittyen, niin se saattaa se ystävä kysyä, että, niin kuin, että miten tuo voisi niin kuin käytännössä tapahtua. Ja sitten miettii, että niin, no ei se ehkä kuitenkaan. Eli sieltä saattaa hyvinkin käydä niin, että oma mieli laukkaa jo paljon enemmän kuin ja sitä paitsi siinä se puhuminen tuo myöskin sen konkretian, koska semmoista epämääräistä huolta, niin miten sen nyt sanot ulos sen epämääräisen? Sehän on pakko, niin kun voit sä muuttaa sen sanoiksi, niin se on määriteltävä jotenkin, jotta sille olisi sanat. Ja puhumisen yksi semmoinen iso keskeinen auttava tekijä on siinä, että se jäsentää minulle itselleni tätä mielikuvien, tunteiden, värittämää, sekavien ajatusten möykkyä. En mä pysty semmoisena sitä blää niin kuin kaverille kertomaan, vaan se on pakko aloittaa jostakin reunasta ja vetää tarina suoraksi. Että siinä on mitään tolkkua siinä mun tarinassa. Tämä on se toinen niin mikä on niin kuin puhumisessa niin tosi tehokas keino. Kaikki olette kuullut sen kliseen, että puhuminen helpottaa, mutta se on ihan perustellusti myöskin totta, että se helpottaa. Sen takia myöskin tämä yksin jääminen on aika lailla myrkkyä. Koska se on varsinkin se, vaikka televisio iltauutisten jälkeen, missä on taas kerran niin kuin todella inhottavia kuvia ja todella hurjaa propagandaa tuolta toiselta rajan tuolta puolelta ja muuta. Ja sitten jään yksin siinä tuijottamaan vähän väsyneenä sitä sammutetun television ruutua. Niin tämähän on oikein semmoinen vihoviimeinen paikka, missä se mieli lähtee laukalle. Ja myöskin sitten se, että
jos se elämä muuten on niin kuin vähän turha yksinäistä. Mielenterveysseuran valtakunnallisessa kriisipuhelimessa niin on nämä viimeisen parin vuoden teemat kyllä näkynyt ja tuntunut, ja se on ihan hyvä soittaa sinne, jos ei mitään muuta ole. Löytyy Googlesta niin se kriisipuhelimen numero. Yksinäisyys on semmoinen, mitä kannattaa kyllä potkia pois ja yrittää lähteä liikkeelle ja olla yhteydessä. Mutta tämä hetki on se niin kuin lähtökohta sille mielenrauhalle. Koska historiassa on historian menneet takaiskut, hankaluudet, katastrofit. Huomisessa on sitten ne mielenrakentamat huolet. Huomisen huolilla on kyllä onneksi semmoinen yksi yhteinen nimittäjä, että niistä yksikään ei ole vielä toteutunut. Siinä suhteessa niin semmoiset oikein tiukat murehtimiset sitä huomisesta, niin iso riski, että menee hyvät murehtimiset ihan hukkaan. Mutta tämä hetki on se, niin kuin missä se mielenrauha on, jos se on. Se mielenrauha, niin se siltä osalta, millä se on niin kuin tunnetta, tai onko se mielenrauha ehkä mielikuva jostakin, onko se mielenrauha sitä, että mielikuvat ovat rauhallisia, ja ajatukset ovat jotenkin tässä ja nyt, ja ajatukset on turvan puolella. Meidän mielen tapa käsitellä asioita niin on tämmöinen kolmio. Eli eihän mitkään tapahtumat tai tapahtumatta jääneet, niin eihän ne herätä meissä mitään tunteita. Vaan oikeasti se, että jos joku sanoo minulle pahasti, niin ne sanat, vaan se, että minä tulkitsen tämän nyt näin, että nyt se tuo muuten oli tosi pahasti sanottu, ja sehän on se, mikä sitten nostaa minussa sen tunteen. Eli kaikista arjen tapahtumista ja tilanteista, niin meidän mieli tekee sen tulkinnan, ajattelee, se antaa sille merkityksen, ja usein myöskin hyvin monta merkitystä suhteessa itseen, suhteessa tulevaan, suhteessa minun maailmaani ja kaikkeen muuhun tämmöiseen kokonaisuuteen. Ja nämä merkitykset on ne, jotka nostaa sen tunteen. Ihan yksinkertainen peruskuvio siinä, että jos olet sopinut bussipysäkille kaverin kanssa 10 treffit sinne, että lähdetään tästä menemään, kaveria ei näy, bussi meni jo. Katot 10 yli 10, ei näy, varti yli 10. Mieli alkaa tehdä tulkintaa, että vitsi, mokoma pässi, nyt se teki oharit, se unohti minut. Mitä tunnetta se nostaa? Loukkaantuminen, närkästyminen. Pihistä ja puhiste lähdet sitä kävelemään kotiin, että piet tunkki, sen kyllä varmaan soita sulle. Ja kotiin tullessa soi puhelin ja kaveri soittaa, että hei, mä oon täällä ensiavussa, että olin tulossa sinne meidän tapaamiseen, kun sun eteläautot ja aset. Mitä tapahtuu sille mun närkästykselle ja loukkaantumiselle ja sille tunteelle. Eli nyt se tilanne, täys uusi tulkinta, kaikki ne mun aikaisemmat muuttuu, siellä tunne muuttuu mukana. Eli meidän tunteet, myöskin niissä epävarmuustilanteessa, huolessa, rauhattomuudessa, pelottavissa ajatuksissa, niin pelottavissa ajatuksissa. Eli ne tunteet nousee niistä merkityksistä, tulkinnoista, eli sitä ajattelusta, millä ajattelen sitä tilannetta. Ja tämä on muuten hirveän hyvä niin kuin myöskin semmoinen puhumisen kaava. Sitten kun kaverin kanssa lähdetään sitä huolta purkamaan, niin katsoa sitä, että tämä kehä kiertää, että se ei jumi mihinkään. Koska se, että jos meillä on tilanne, ja sitten tämä tulkinta. Tilanne, tämmöinen vaikka onnettomuus, tulkinta voi olla se hirveän kamalaa. Kylläpä se on niin kamalaa, koska se tilanne on taas tämmöinen. Tiedätte varmaan tämmöisen voivottelijan, joka menee edestakaisin, että on se niin kamalaa, on se niin hirveätä. Ja kylläpä se oli, kun silloin tapahtui, ja sitten kun se on tämmöistä näin. Ja toinen on sitten tuo kauhistelu. Voi kamalaa, kun se on niin hirveätä. Voi hirveätä, kun se on niin kamalaa. Kyllä se on kamalaa, miten siinä kävi ja niin edespäin. Eli silloin mennään tunne- ja tulkinta välissä jumissa. Tapahtui todella ikävä tilanne. Vitsi, todellakin käy sääliksi ja mietit, että miten hän nyt oikein pärjää siellä. Tunne on siinä huoli, mutta saa hän nyt kuitenkin siinä jotenkin apua. Onkohan sillä kavereita, jääköhän se yksin, voinko minä tehdä jotain? Eli tulkinta, kun päästään sitä eteenpäin miettimään uutta tilannetta, niin siihen voi hyvin rakentua joko niin, että ihan itselleen toimintamalli tai suunnitelma tai lohdullinen ajatus,
tai johtopäätös siitä, kyllä, ne kaikki saivat sieltä apua ja lehdessä luki, että kuka ei vakavammin loukkaantunut ja taitavat siitä kuitenkin selvitä. Eli se menee kohti sitä lohdullisuutta. Mutta on se, miten meidän mieli toimii. Tapahtuu tilanne, meidän aistit havaitsee sen, mieli rakentaa siihen merkityksen, merkitys nostaa tunteen. Tämä on ihan meidän varhainen biologinen juttu, meidän perustunteet, tunteet, pelko, suru, ilo, ihan näitä perusasioita. Ilon viesti on se, että toiminta on menestyksekästä, sitä kannattaa jatkaa. Suru päinvastoin, että ei, tuohon ei kannata enää liittyä. Pelko, varo, nämä on ihan nämä perusjutut. Mutta silloinkin, kun se meidän epävarmuustilanteessa se mieli lähtee varautumaan. Entäs jos? Jos on näin, niin entäs sitten jos on näin? Niin jokainen näistä on aina uusi tulkinta ja se meidän tunne kulkee siellä mukana. Se kierros kierrokselta, kun se mieli rakentaa siinä varautuessaan sitä skenaariota siellä, niin syvemmälle menee se tunne siellä mukana. Ja sitä on ihan lupa jarruttaa. Jos ei ole kaveri sanomassa, että hei, älä nyt viitiä sen, että noin kuitenkaan ole, ei tuo nyt ole enää niin kuin mahdollista. Eli jarruttaa siinä jo, ja minä pystyn sen uskomaan ja älyä etenkin, että no niin ei todellakin se helpotus tunne siinä. Koettaa sanoa se itse, jos ei ole kaveria, jos ei ole kaveria siinä, niin sitten kilauttaa kaverille tai ihan miten tahansa, mutta älä jää yksin sen kanssa. Äläkä jää vellomaan tunteeseen. Eli tunteet seuraa ajatuksia ja tulkintoja. Ajatukset ja tulkinnat on niitä, mitä me annetaan niistä tilanteista ja ajatukset ja tulkinnat vaihtuu aina, kun näkökulmakin vaihtuu. Ja tuo, että kun se tunne kerran seuraa sitä ajatusta, niin silloin, jos se minun rauhaton mieleni nyt vaeltaa siellä minun jossakin ikävissä menneisyyden tapahtumissa, niin joka kerta, kun se mieli jonkun tapahtuman oven siellä aukaisee, niin siellä on ne tunteet, mitkä siihen tapahtumaan on liittynyt ja ne on aika lailla päällä. Ja sama asia, kun se mieli rakentaa sitä, ennakoi sitä tulevaa ja rakentaa sitä huolen jossittelun kaavaa siellä, niin samalla tavalla se tunnekin menee sinne. Tunteisiin me ei pystytä kovinkaan helposti vaikuttamaan suoraan. Kyllä, voi opetella rauhoittumaan, voi olla, että voidaan niin kuin, koittaa pysähtyä, rentoutua, mutta nekin menee oikeastaan sitä kautta, että mä siirrän minun tietoisuuden ja minun ajattelun sieltä levottomuutta aiheuttavasta aiheesta tähän hetkeen. Ja monta kertaa semmoisissa niin kuin hankalissa elämän paikoissa tai ahistavissa tilanteissa, niin se tilanne on se, että minä kohtuun niin kuin rauhallisessa paikassa, joko muistelen menneitä tai pelkään tulevaa. Ja silloin se voi jotenkin aloittaa sen kaavan sillä, että niin kun kertoo vaikka puoli ääneen vähän itselleni, niin hei, minä istun tässä nyt, tässä luentosalissa. Juuri nyt ei ole oikeastaan isompi hätä mistään. Tässä kohdassa on ihan hyvä olla. Juuri nyt minulla ei ole hätää. Ja yksi semmoinen se mielenrauhan, niin kun, jos sitä lähdetään tavoitteellisesti hakemaan, on se, että siirrä ajatus pois sieltä rauhattomuutta aiheuttavasta ajatuksesta, mielikuvasta ja tulkinnasta. Monta kertaa tämmöisessä epävarmuustilanteessa, kun meillä on huoli jostakin ihan konkreettisesta asiasta, niin kuin monta kertaa se skenaario on jo mietitty? Mennyt muutama päivä, niin kuin monta kertaa se on oikeasti mietitty? Se varautumisen, mielen varautumismekanismin ihan tärkeä tarkoitus on se, että se orientoi meidät tulevaan ja auttaa meitä varautumaan, että entäs jos näin nyt tapahtuu. Mutta kun sä oot ylihuomenna miettinyt sen jo 16 kertaa sen sama asian siellä ja 16 kertaa oot ollut sen sama ahistavan, pusertavan tunteen kanssa. Eli jossakin kohti on lupa sanoa itselle ja omalle mielelle, että hei, tämä on jo mietitty läpi. Että ei tarvitse enää. Juuri nyt minulla on tässä ihan hyvä olla. Juuri nyt minulla on tässä tämä vapaa ilta, minua ei tarvitse hötkyillä mihinkään. Menisinkö keittämään kupin teetä, olisinko hetken tässä ihan hissukseen.
rupesinko lukemaan hyvää kirjaa. Äläkä vahingossakaan avaa uutisia telkkarista. Eli se, että pystyt valitsemaan ja vaikuttamaan siihen, että mitä ajattelet. Ihan tietenkin akuutissa kriittisessä tilanteessa ei. Sehän takoo päin, mutta se onkin silloin selviytymistä. Vaan nyt puhutaan siitä, että mielenrauhaa rahoittamassa maailmassa, kun juuri nyt ei mitään sen kummempaa tapahdu. Ajatuksia pystyt ohjailemaan paljon helpommin ja ne tunteet tulee yleensä pienellä viiveellä mukana. Jos on oikein iso semmoinen huolenaihe siellä, niin eihän se niin kuin kohtahan siellä taas ollaan, mutta siinäkin tilanteessa se, että pystyy palauttamaan tähän hetkeen, olemaan tässä hetkessä hetken aikaa, kertoo itselleen, että minulla ei nyt ole hätää, minulla on rauhallinen ilta, voin oikeastaan ihan hyvin, tekisiköhän mieli teetä. Niin se on semmoinen lepotauko sille päänuppiparalle sitten siitäkin jatkuvasta huolen märehtimisestä. Ja monta kertaa myöskin sitten tähän tulkintoihin, näihin mielikuviin liittyy vahvasti niin kuin nämä meidän minäkuva ja meidän tulkinnat meistä omasta itsestään. Ne omasta itsestään niin kuin tulkinnat on sen tyyppisiä, että mihin minä pystyn, mihin minä en pysty, mitä minä olen, mitä minä en ole. Ja kun ne tulee perusteluksi siinä, että en voi tehdä, koska minä olen tämmöinen, niin nämä on aina syytä tarkistaa, koska ne, aika usein ne ei ole totta. Tai sitten on niin, että se pelko tai huoli tai se rauhattomuus rakentuukin nimenomaan sen takia, että siellä on joku kriittinen minä-tulkinta minusta itsestäni, että kun minä olen tämmöinen, niin en minä silloin tätä eikä tätä eikä tätä. Niin siinä on nyt jo kolme kohtaa, jotka kaipaisi konkretiaa. Olenko minä nyt ihan oikeasti tämmöinen vai onko se vain joku tämmöinen itsetunnon kuoppa, jonkun kenties muun toisen minuun asettama? Ja johtuuko siitä, että en oikeasti pystyisi tähän tai tähän? Jos on oikeasti, että ei pysty, niin vaihtoehto, mihinkä sitten? Mutta uskomukset omasta itsestään, niitä on aina hyvä tunnistella ja ottaa vähän niin kuin hännästä kiinni, kun ne vipeltää tuolla mielenpellossa, niin aina semmoiset negatiiviset uskomukset omasta itsestään, ne vaikuttaa näihin tulkintoihin yllättävän paljon. Ja niitä kannattaa aina pyydystellä sieltä ja olla itselle armollinen ja lempeä. Minä olen kuitenkin ihan hyvä, minä olen arvokas ja minä olen tärkeä. Eli jotenkin niin kuin tähän astisesta jo vähän niin kuin konkretiaa kohti. Se mielenrauha. Mielenrauha silloin kun se on, niin se mielenrauha on sitä, että minun on juuri nyt hyvä olla tässä. Ja silloinkin, kun se on sitä, että mä tiedän, että huomisessa tai ylihuomisessa on joku haastava paikka, kun minä olen se jotenkin 16 kertaa jo miettinyt sen haastavan tilanteen siellä ja pystyn sanomaan itselleni, että hei, tuo on nyt mietitty jo, minulla on tähän suunnitelma, näin minä siihen menen ja nyt en halua sitä enää 17 kertaa käydä läpi, vaan haluan olla juuri nyt tässä ja ihan rauhassa. Eli se ajatuksen siirto tähän hetkeen. Tieto on tärkeää. Tieto on todella tärkeää. Mutta tiedätte varmaan myöskin sanonnan, että tieto lisää tuskaa. Se onkin semmoinen, mistä myös se viisasten kivi nyt, että keksitään se sopivan semmoinen tiedon määrä. Mutta tämä menee siihen, mitä aikaisemmin puhuttiin, se konkretisointi. Eli se, että konkretisoin jotenkin sen huolen, niin miten minä toimin ja mitä minä teen, jos. Niin tähän riittävä tieto. Mitä tietoa mä tarvitsen siihen, että pystyn toimimaan tässä tilanteessa näin, noin tai noin. Uutisia on tietenkin hyvä katsoa, mutta tässä kohtaa sitten se, että paljonko on tarpeeksi. Tämä Ukraina rylläkkä on ollut semmoinen, että moni meistä on jotenkin tullut semmoinen 24-7 uutisten seuraaja tyypeiksi. Ja sillä on semmoinen taustavaikutus, että
jos puolen tunnin välein tsekkaa tuonne, että onko uutisissa mitään uutta, onko uutisissa mitään uutta, niin sieltä väistämättä tulee, vaikka sieltä tulisi se sama kuva ja sama otsikko, mikä oli jo aamulla tiedossa, niin iltapäivä 3 mennessä puolen tunnin tahdille, niin me on jo 8 kertaa ainakin, jos en 10 kertaa lukenut sen saman otsikon. Ja joka kerta mä oon siirtänyt ajatukseni sinne otsikon taakse, siihen tilanteeseen, niihin ihmisiin ja siihen kauheuteen, mikä siellä on. Ja silti tämä katsominen nyt se 8. kerta ei tuo mitään lisäarvoa minulle. Ei mitään uutta uutisarvoa, ei mitään niinku, mikä auttaisi jotenkin rauhoittamaan mieltä tai jatkamaan jotenkin viisaampana eteenpäin. Et jos tuntuu siltä, että Ukrainan tilanne ahistaa, niin tee itsesi kanssa semmoinen sopimus, että mieti, mikä on aamupäivällä se paras hetki lukea ne uutiset, käy ne uutiset silloin lävite ja sovi itsesi kanssa, että seuraavan kerran, milloin katsot toisen kerran päivän aikana ne uutiset, ei liian lähellä nukkumaanmenoa, jos sitä seuraa mielenmylläkkä tai hankalia mielikuvia, mutta kuitenkin niin, että se on vaikka 2 kertaa päivässä. Mieluummin kuin 12 kertaa päivässä. Koska taas tämä sama, että joka kerta kun ne katsotaan, niin ajatus on siellä. Ja siellä missä on ajatus, niin siellä on tunne. Semmoinen terve itsekkyys, joka puolustaa minua, mutta ei tallo ketään muuta. Niin sillä jotenkin ajatuksella tuossa, että valitse mitä haluat kuulla, mistä haluat puhua, mitä haluat lukea, mihin haluat keskittyä. Ja tee se arvostaen ja sillä, että niin kuin minulla on lupa ja minulla on oikeus näihin valintoihin. Ja tuolla alempana tuo, että kun elä jää yksin, niin niissäkin tilanteissa, niin sovi ystävien kanssa, ketä tapaat siinä, että mistä nyt puhutaan. Itse on monta kertaa tullut niin kuin semmoiseen sosiaaliseen tilanteeseen jonkun kaverin kanssa, missä on heti alkuun sovittu, että nyt ei puhuta Ukrainasta. Ja sitten puhutaan kaikesta muusta. Eli ei tarvitse altistaa itseään niin kuin rauhattomuutta tuottaville uutisille, kuville, puheille, asioille. On oikeus niin kuin rajata, on oikeus valita ja on oikeus niin kuin pyytää ja sanoa, että minä en halua tästä nyt keskustella. Tuo mielekäs tekeminen, niin tuo on semmoinen niin kuin isossa ja pienessä mittakaavassa. Pienessä mittakaavassa se, että olet kotosalla vaikka yksinään siinä, levoton mieli pyrkii lähteä miettimään taas jotakin hankalia asioita, selaamaan niitä uutisia tai jotakin muuta tämän tyyppistä, niin rupeat tekemään jotakin pientä puuhastelua, jotain semmoista, mitä tarvii pikkusen ajatella siinä. En tiedä, kuinka monelle tiskaaminen on, niin kuin, tai imurointi on semmoinen, että sitä tarvii, siihen pystyy siirtämään ajatuksen, mutta siihenkin voi tehdä niin, että siirtää sen ajatuksen. Paljon helpompi siirtää ajatus pois sieltä jostakin hankalasta siihen tähän hetkeen, silloin kun se on, tämä hetki on jotain konkreettista tekemistä. Paras on tietenkin, että pystyt alkaa tekemään jotakin, mihin voit niin kuin heittäytyä ja ottautua tekemään, niin silloinhan se mieli on siinä. Se ei ole silloin tuolla uutisissa, ei eilisissä eikä huomisissa. Ja tässäkin niin kuin kaiken parasta on tietysti se yhdessä tekeminen. Että lähdetkö kävelylle, ei puhuta Ukrainasta eikä koronasta. Ja sitten kun lähdetään, että mitä kuuluu, no tälle minun lapselleni, lapsenlapselleni kuuluu sitä tätä ja tuota, olipa mukava kun nähtiin ja aloittaa sillä jalalla se. Tän voi valita. Ja tuo, mikä oli tuolla aikaisemmin, tuo tietoa riittävästi epävarmuuden hälventämiseen, niin se liittyy tähän varautumiseen, just tähän, mitä tämä aikaisempikin pelastuslaitoksen ihminen tässä puhuu. Eli riittävästi tietoa siihen, että pystyt varautumaan näihin tarvittavalla tasolla niin, että tiedät ja ymmärrät, että tämä varautumisen taso on riittävä. Niin sen jälkeen sano itsellesi, että hyvä, tämä on valmis. 72 tunnin hätävara on tässä. Vesihuolto toimii näin. Ja minulle tärkeät ihmiset, niin niiden kanssa on tämä asia puhuttu läpi. Nyt voin ajatella jotain aivan muuta. Ja sitten lähteä taas tekemään jotain muuta. Eli aivan samalla tavalla kuin tämmöisessä tilanteessa niin kuin toistuva uutisille altistaminen, niin myöskin tuo
siinä, että niin kuin murehtimisissa, että onkohan minulla nyt kaikki, olenkohan minä varautunut tarpeeksi, onkohan täällä kaikki, onkohan täällä. Niin tämä on just se kanssa toinen levoton pää sitten. Vai jotenkin niin kuin hyvä tuosta niin lista. Nämä on tässä hyvä, tämä on valmis. Tarvitsee tarkistaa viikon päästä aikaisin tai seuraavaksi. Eli semmoinen, sitä mielenrauhaa pystyy siis sen verran hakemaan, että sinulla on oikeus ja mahdollisuus niin kuin rajata sitä, että missä se mieli askartelee. Ja aina kun sitä rauhaa tavoittelet, niin mieluummin tähän hetkeen ja kertoa itsellesi, mikä tässä hetkessä on sitä, miksi minulla on nyt ihan rauhallinen ja hyvä olo. Vähän taustaa sitten siihen tuohon mielenrauhaan myöskin, että yksi semmoinen näiden arkisten tilanteiden, päivän uutisten, tämänhetkisen maailmantilanteen ja muun niin kuin, aiheuttaman levottomuuden lisäksi, niin semmoinen taustavaikuttaja meillä on tämä meidän yleinen tämmöinen elämän arvojen ja valintojeni suhde. Monta kertaa silloin, kun on tiukka tai kriittinen tilanne, niin tulee mietittyä sitä, että niin kuin, mikä oikeasti elämässä on tärkeää ja olenko minä oikeasti niin kuin, toiminut omien arvojeni mukaan. Tämän semmoinen peruskaava tässä on se, että kun suomalaisiltakin ihmisiltä kysytään, että mitkä on sinun viisi tärkeintä asiaa sinun elämässä, niin siellä on vähän eri järjestyksessä tulee ne, että terveys ja toimintakyky, perhe ja työ on yleensä kolmas, neljäs tai viides. Ja sitten hirveän moni, kun on pysähtynyt miettimään ja soimaan itseään, niin kuin vaikka just nimenomaan sille, että miksi olen laiminlyönyt niin kuin perhettäni pitkällä tietoisella ylitöiden tekemisellä, miten olen kohdellut itseäni, vaikka terveys pitäisi olla mulle niin kuin se tärkeä arvo, niin nukun liian vähän, syön epäsäännöllisesti, liikun liian vähän, blää. Tämä on semmoinen taustalla oleva moottori niin kuin elämäntapaan ja arvotuksiin liittyvä mikä on myöskin hyvä tsekata, koska silloin sitten jos nämä niin kuin perusarvot ja perustärkeysjärjestys on mulla mielessäni ja minun käytöksessäni aivan eri rytmissä, niin silloin myöskin nämä muut huolenaiheet on todennäköisesti tulee läpi paljon paljon voimakkaammin. Minkälaiset asiat on tuottanut eniten iloa, jos miettii elämää tuossa taaksepäin? Tuottiko ne pitkät ylityöt tai se ihan täysin tolokuton pahtaminen jossakin niin oikeasti iloa? Mitkä ovat olleet ne parhaat saavutukset? Onko ne niitä samoja, mitä toivoin ja halusin? Onko ne niitä niin kuin, että entä jos ne minun elämäni parhaat saavutukset onkin niissä minun arvojärjestykseni sijoilla 4 tai 5 olevissa asioissa. Niin tämän tyyppinen elämäni on semmoista, joka tuottaa niinku rakenteellisesti koko ajan tiettyä niinku rauhattomuutta, koska aina tuntuu olevan niin, että on väärässä paikassa. Joko niin, että yhteen suuntaan kumartaa toisen pyllistää tai sitten on syyllinen siitä, että ei ole täällä ja kun lähtee sinne päin, niin on syyllinen kuin lähin tuolta. Nämä on niitä, mitkä tuo niin kuin rauhattomuutta elämään aika paljon jo lähtökohtaisesti. Niin näiden päälle sitten vielä nämä ajan ilmiöt. Mutta aina on tuo lohdullinen kysymys, että mitä haluan niin kuin seuraavaksi tapahtuvan. Ja nyt kun tämä on tämä maailmantilannekin tämmöinen, niin kuinka monella on jotenkin mielessä
mielessä semmoinen tapahtunut jotenkin muutos, että haluan oikeasti niin kuin satsata vähän eri kohtaan asioita kuin aikaisemmin. Pirkko Lahti oli Suomen mielenterveysseuran pitkäaikainen toiminnanjohtaja pitkään ja kirjoittellut paljon senkin jälkeen. Minusta aika hyvä tämmönen peruskatsaus siihen, että meillä on jotakin tehtävää, jotakin missä on mieli, jossa saadaan sitä kokemusta, että on tärkeää ja semmoinen tunne, että voi toteuttaa itseään. Mutta tuo ei yksin riitä. Aika monella meistä on niin kuin se kokemus, että haluaisi myöskin tehdä ja saada aikaiseksi jotain yhdessä, jopa niin kuin vähän toiselle myöskin sillä tavalla, että se myöskin sitten meidän yhteiseksi onneksi tulee. Me tarvitaan meidän Me tarvitaan tuntea olevamme tärkeitä, me tarvitaan tuntea olevamme rakastettuja, mutta ihan yhtä tärkeää on myöskin se, että tietoisuus siitä, että minä voin rakastaa, minä voin tuntea toisen ihmisen tärkeäksi, osoittaa sen teolla ja tehdä asioita yhdessä. Ja sitten tuo toivo. Toivohan on se, mikä on niin kuin, jotenkin se on hurja asia, kun mietitte. Ei tarvitse miettiä näitä nykyhetkiä, vaikka maailman historian kamaluuksia, missä jotenkin on niin kuin vaikea kuvitella, että jotakin toivoa edes ollut siellä, mutta silti siellä on kaikissa mahdollisissa hirveyksissäkin ihmisillä ollut se toivo siitä huomisesta. Ja tämähän se on se, mikä on meidän ihmiskunnan pitänyt elossa loppujen lopuksi. Mutta sitten maltillisemmassa kohdassa, niin toiveet, toivo siitä, että tämä päivä olisi hyvä, tämä ilta olisi hyvä, huominen päivä, huominen kohtaaminen tämän ihmisen kanssa olisi hyvä ja minulla olisi huomenna niin kuin mukava päivä, huolimatta siitä, mitä maailmalla tapahtuu. Ja se, että kun maailmalla tapahtuu, niin mieli rakentaa uhkakuvio, entä sitten jossakin kohti, mutta tänään on hyvä päivä, huomenna tapaan tämän ihmisen, huomenna menen tänne töihin ja huomenna on töissä tämmöistä ja sitten illalla on tämä harraste. Toivottavasti minulla on huomenna hyvä päivä. Vähän niin kuin loppukaneetiksi jo tässä kohdassa, niin pidä huolta itsestäsi ja sille laajassa kuvassa, mistä ollaan tänään puhuttu. Ajatukset, tunteet, oma arvontunto, minäkuva, itsensä arvostaminen, itsensä hyvä kohtelu ja sitä kautta niin se hyvä jakaminen myöskin muille. Anna itsellesi lupaa innostua uudesta. Kaikkien näiden maailman niin kuin tilanteiden uhkakuvien, niin itsellä jotenkin vaan niin kuin useammin tulee Martin Lutherin ajatukseksi, kai se on sanottu se, että vaikka huomenna maailma loppuisi, niin istutaan omenapuun. Innostua kuitenkin aina. Pidä yhteyttä. Pidä yhteyttä ystäviin ja tuttaviin. Ja tunnista tunteet. Anna niille lupaa olla. Kuuntele niitä itsessäsi. Kysy niitä, että mistä ne tulee, kertooko ne jostakin, mikä on mulle tärkeää, kertooko ne huolesta, kertooko ne menneisyydestä ja hae niiden kanssa sovintoa. Ja jos tuntuu siltä, että ei vaan nyt onnistu, niin pyydä apua. Isommassa tai pienemmässä asiassa. Ihan pienissä arkisissa asioissa se on hirveän hyvä tilaisuus tehdä jotakin yhdessä jonkun tärkeän hyvän ihmisen kanssa. Isommissa asioissa niin se on oikeasti niin, että meitä ei ole yksin tänne tehty selviytymään kaikesta tästä, vaan oikeasti pyytäkää apua ja mietitään sitten yhdessä, että miten selvittäisiin.
Pidä huolta, innostu uudesta. Oo tärkeiden ihmisten kanssa yhteydessä. Kuuntele tunteitasi, pidä jotenkin ne semmoisena niin kuin rauhallisena ja tasaisena. Siivoo sieltä jotenkin pois kaikki, mikä hirveästi puristaa, vääntää, kääntää, ahistaa. Jos ei onnistu yksin, niin pyydä apua. Kyllä sieltä joku aina